Matti liikenteessä. Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tänään Matti on matkalla tärkeään tapaamiseen. Hänen täytyy päästä Helsingin keskustasta Espooseen. Mutta miten hän menee sinne? Ottaako hän Uberin vai meneekö hän bussilla? Tässä jaksossa opit kaiken julkisesta liikenteestä. Miten ostetaan lippu HSL-sovelluksesta, mitkä ovat vyöhykkeet A, B ja C, ja mitä tapahtuu, jos lipun tarkastaja tulee. Matti joutuu myös vaikeuksiin. Hän saa tarkastusmaksun. Tämä on draamaa täynnä oleva jakso. Aloitetaan. Luku 1. Valmistelut ja hintavertailu. Uber vai julkinen liikenne? On perjantai-ilta. Matilla on treffit. Hän on menossa syömään hienoon ravintolaan Espooseen. Matti on kotona. Hän on juuri tullut suihkusta. Hän silittää kauluspaitaa olohuoneessa. Minulla on kiire, Matti sanoo itselleen. Hän ottaa puhelimen esiin. Hän avaa Uber-sovelluksen. Paljonko taksi maksaa Espooseen? Hän miettii. Sovellus näyttää hinnan. 45 euroa. Hui, se on aivan liikaa, Matti huudahtaa. Sitten hän katsoo Bolt-sovellusta. Hinta on 40 euroa. Se on silti liikaa. Matti haluaa säästää rahaa treffeille. Hän päättää mennä julkisilla. Hän avaa HSL-sovelluksen. Lippu maksaa vain 4 euroa ja 10 senttiä. Matti lähtee ulos asunnosta ja törmää rappukäytävässä naapuriinsa Pekkaan. Dialogi Matin ja naapuri Pekan välillä rappukäytävässä. Iltaa, Pekka. Iltaa, Matti. Oletpa sinä komeana. Oletko menossa juhliin? En. Minulla on treffit. Olen menossa Espooseen. Oho, onnea matkaan. Menetkö taksilla? Harkitsin sitä, mutta Uber maksaa 45 euroa. Se on aivan liikaa. No kyllä, mene julkisilla. Länsimetro on tosi nopea. Niin ajattelin. Toivottavasti en myöhästy. Pidä kiirettä. Hei hei. Luvun sanasto. Julkinen liikenne. Käytän julkista liikennettä joka päivä. Silittää. Minä silitän paidan ennen juhlia. Hinta. Mikä on lipun hinta? Sovellus tai appi. Lataa HSL-sovellus puhelimeen. Kallis vastaan halpa. Taksi on kallis, bussi on halpa. Säästää. Haluan säästää rahaa. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. On perjantai-ilta. Matilla on treffit. Se on menossa syömään hienoa raflaa Espooseen. Matti on himas. Se on just tullut suihkusta. Se silittää kauluspaitaa olkkaris. Mulla on kiire, Matti sanoo itselleen. Se ottaa puhelimen esiin. Se avaa Uber-api. Paljonko käbi maksaa Espooseen? Se miettii. Appi näyttää hinnan. 45 EG. Voi helvetti. Se on aivan liikaa, Matti huudahtaa. Sitten se katsoo Bolt-appia. Hinta on 40 euroa. Se on silti liikaa. Matti haluaa säästää massia treffeille. Se päättää mennä julkisiin. Se avaa HSL-api.
Lippu maksaa vain 4 EG ja 10 senttiä. Matti lähtee ulos kämpästä ja törmää rapusnaapuriinsa Pekkaa. Tietovisa 1. Miksi Matti päättää olla ottamatta Uberia? Vaihtoehto A. Matti pitää bussilla liikkumisesta. Vaihtoehto B. Uber on liian kallis. Vaihtoehto C. Uber-sovellus ei toimi. Luku 2. Raitiovaunu ja lipun ostaminen. Vyöhykkeet. Matti juoksee pysäkille. Hän asuu Kalliossa, joten hän menee ensin raitiovaunulla keskustaan. Hän avaa HSL-sovelluksen uudestaan. Nyt hänen täytyy valita vyöhykkeet. Helsingissä on vyöhykkeet A, B, C ja D. Keskusta on A-vyöhykettä. Espoo on B- tai C-vyöhykettä. Matti on hermostunut ja hänellä on kiire. Hän ostaa vahingossa A-B-lipun, mutta ravintola on kaukana Espoossa C-vyöhykkeellä. Matti ei huomaa virhettä. Hän painaa osta lippu ja lippu tulee puhelimeen. Lippu on voimassa 80 minuuttia. Raitiovaunu numero 3 saapuu pysäkille. Matti hyppää raitiovaunuun. Dialogi puhelimessa Matin ja treffikumppanin välillä. Hei, täällä Matti. Hei Matti, oletko tulossa? Joo, olen Sporassa. Tarkoitan raitiovaunussa. Hyvä. Pöytävaraus on kello 18. Kyllä minä ehdin. Olen siellä noin puolen tunnin päästä. Muista, että tämä ravintola on Isossa Omenassa. Se on C-vyöhykkeellä. Matti ei kuule kunnolla raitiovaunun melun takia. Joo, nähdään pian. Luvun sanasto. Raitiovaunu tai ratikka. Raitiovaunu kolistelee kiskoilla. Pysäkki. Jään pois seuraavalla pysäkillä. Vyöhyke. Helsingin keskusta on A-vyöhykettä. Voimassa. Lippu on voimassa 80 minuuttia. Virhe. Matti teki pienen virheen. Ehtiä. Minä ehdin bussiin, jos juoksen pysäkille. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Matti juoksee pysäkille. Se asuu Kalliossa, joten se menee ekas Poraa keskustaan. Se avaa HSL-api uudestaan. Nyt sen täytyy valita vyöhykkeet. Stadis on vyöhykkeet A, B, C ja D. Keskusta on A-vyöhyket. Espoo on B- tai C-vyöhyket. Matti on hermostunut ja silloin kiire. Se ostaa vahingossa A-B-lipu, mutta ravintola on kaukana Espoossa C-vyöhykkeellä. Matti ei huomaa virhet. Se painaa osta lippunappia. Lippu tulee puhelimeen. Lippu on voimassa 80 minsaa. Ratikka 3 tulee pysäkille. Matti hyppää kyytiin. Tietovisa 2. Minkä virheen Matti tekee ostaessaan lippua? Vaihtoehto A. Hän ostaa lipun väärälle päivälle. Vaihtoehto B. Hän ostaa A-B-lipun, mutta hän tarvitsee A-B-C-lipun. Vaihtoehto C. Hän unohtaa ostaa lipun. Luku 3. Metro ja laituri. Oikea suunta. Matti jää pois raitiovaunusta Rautatien torilla. Hän juoksee alas metroasemalle. Hän menee pitkät liukuportaat alas. Metrolaiturilla on paljon ihmisiä. Matti katsoo näyttöä. Kivenlahti 2 minuuttia. Näytössä lukee. Hän ei ole varma suunnasta. Hän päättää kysyä neuvoa toiselta matkustajalta. Metro saapuu.
Se on oranssi. Matti menee sisään ja istuu metron penkille. Hän katsoo puhelinta. Akkua on jäljellä vain 15%. Toivottavasti akku kestää, Matti ajattelee. Metro kulkee tunnelissa. Metro etenee nopeasti. Dialogi Matin ja toisen matkustajan välillä metrolaiturilla. Anteeksi, häiritsenkö? Et, kuinka voin auttaa? Meneekö tämä metro Espooseen? Olen menossa Isoon Omenaan. Kyllä menee. Tämä on metro Kivenlahteen. Se pysähtyy Matinkylässä. Hienoa. Kiitos. Minua vähän jännittää, etten eksy. Ei hätää. Seuraa vain oransseja kylttejä. Onko sinulla pitkä matka? Aika pitkä. Ja puhelimen akku on melkein loppu. Luvun sanasto. Metroasema. Tavataan metroasemalla. Liukuportaat. Seiso liukuportaissa oikealla. Kävele liukuportaita ylös vasemmalla. Laituri. Metro lähtee laiturilta 1. Länteen ja itään. Metro menee länteen, Espooseen tai itään, Itäkeskukseen. Akku. Puhelimen akku on loppu. Eksyä. Pelkään, että minä eksyn. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Matti jää pois porasta Stacelle. Se juoksee alas metroasemalle. Se menee pitkät liukuportaat alas. Laiturilla on paljon jengiä. Matti katsoo näyttöä. Kivenlahti 2 minsaa. Se ei ole varma suunnasta. Se päättää kysyä neuvoa toiselta matkustajalta. Metro tulee. Se on oranssi. Matti nousee sisään metroon ja istuu penkille. Se katsoo luuriin. Akku on jäljellä vaan 15 pinnaa. Toivottavasti akku kestää, Matti kelaa. Metro kulkee tunnelissa. Se etenee nopeasti. Tietovisa 3. Miksi Matti on huolestunut metrossa? Vaihtoehto A. Hän on nälkäinen. Vaihtoehto B. Hänen puhelimensa akku on matala 15%. Vaihtoehto C. Hän on väärässä metrossa. Luku 4. Lipun tarkastajat ja draama. Matti vaihtaa metrosta bussiin Tapiolassa. Hän istuu bussin takaosassa. Bussi ylittää vyöhykerajan. Nyt he ovat C-vyöhykkeellä. Yhtäkkiä bussin ovet aukeavat ja 2 miestä astuu sisään. Heillä on siniset liivit ja korotinlukijat. Lipun tarkastajat! Matkaliput, olkaa hyvä, tarkastaja sanoo kovalla äänellä. Matti on rauhallinen. Hänellä on lippu. Hän kaivaa puhelimen taskusta. Hän näyttää lipun tarkastajalle. Tarkastaja katsoo lippua ja pudistaa päätään. Tämä on AB-lippu. Me olemme nyt C-vyöhykkeellä. Matti kalpeaa. Anteeksi, minä luulin. Sinulla ei ole voimassa olevaa lippua, tarkastaja sanoo tiukasti. Sinulle määrätään tarkastusmaksu. Dialogi Matin ja lipun tarkastajan välillä. Matkaliput, kiitos. Tässä, ole hyvä. Hetkinen, tämä on AB-lippu. Niin, eikö se riitä? Ei, olemme Matinkylässä. Tämä on C-vyöhyke. Voi ei, minä en tiennyt. Minulla on treffit, minä olin hermostunut. Ymmärrän, mutta säännöt ovat säännöt. Mitä se tarkoittaa?
Joudun kirjoittamaan tarkastusmaksun. Se on 80 euroa. 80 euroa! Se on enemmän kuin taksin hinta. Luvun sanasto. Lipun tarkastaja. Lipun tarkastajat tulivat bussiin. Matkalippu. Näytä matkalippu. Liivit. Tarkastajilla on siniset liivit. Tarkastusmaksu tai sakko. Sain tarkastusmaksun. Pummilla matkustaminen. Tarkoittaa matkustamista ilman matkalippua. Sääntö. Säännöt ovat kaikille samat. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Matti vaihtaa metrosta Dösää Tapiolas. Se istuu Dösän takapenkillä. Dösä ylittää vyöhykeraja. Nyt ne on C-vyöhykkeellä. Yhtäkkiä ovet aukeaa ja 2 miestä tulee sisään. Niillä on siniset liivit ja kortinlukijat. Lipun tarkastajat. Matkaliput, olkaa hyvä, tarkastaja sanoo kovaa ääneen. Matti on rauhallinen, koska sillä on lippu. Se kaivaa luurin taskusta. Se näyttää lipun tarkastajalle. Tarkastaja katsoo lippua ja pudistaa päätään. Tää on AB-lippu. Me ollaan nyt C-vyöhykkeellä. Matti kalpenee. Sori, mä luulin, sulla ei ole voimassa olevaa lippua, tarkastaja sanoo tiukasti. Sulle tulee tarkastusmaksu. Tietovisa 4. Miksi Matti saa tarkastusmaksun? Vaihtoehto A. Hänen puhelimensa akku kuoli. Vaihtoehto B. Hän löi tarkastajaa. Vaihtoehto C. Hän on C-vyöhykkeellä, mutta hänellä on AB-lippu. Luku 5. Lopputulos ja kallis ilta. Tarkastaja antaa Matille paperilapun. Matin täytyy maksaa 80 euroa. Matti on surullinen ja vihainen itselleen. Hän yritti säästää rahaa, mutta hän menetti 80 euroa. Bussi saapuu päätepysäkille. Matti kävelee ravintolaan. Hänen treffikumppaninsa Tiina odottaa pöydässä. Hei Matti, oletko kunnossa? Näytät kalpealta, Tiina kysyy. Matti huokaa ja hymyilee. Minulla oli pieni ongelma liikenteessä, mutta olen nyt täällä. Matti päättää, että hän ei kerro sakosta vielä. Hän ei halua pilata iltaa. Ensi kerralla hän tilaa Uberin tai ostaa oikean lipun. Dialogi ravintolassa Matin ja treffikumppani Tiinan välillä. Moi Matti, kiva nähdä. Moi Tiina. Anteeksi, olen vähän myöhässä. Ei se haittaa. Tulitko bussilla? Joo, se oli mielenkiintoinen matka. Okei. Haluatko tilata? Joo, minä otan vain vettä ja salaatin. Etkö ole nälkäinen? Olen, mutta minun budjetti pieneni juuri 80 eurolla. Matti naurahtaa. Luvun sanasto. Sakko. Sain sakot ylinopeudesta. Päätepysäkki. Bussi on päätepysäkillä. Pilata. En halua pilata tunnelmaa. Budjetti. Minulla on tiukka budjetti. Myöhässä. Olen 5 minuuttia myöhässä. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Tarkastaja antaa Matille lapu. Matti täytyy maksaa 80 EG. Matti on surullinen ja vihainen itselleen. Se yritti säästää rahaa, mutta menetti 80 EG. Dösä tulee päättärille. Matti kävelee raflaa. Sen treffikumppani Tiina ottaa pöydässä.
Moi Matti, oot sä kunnos? Sä näytät kalpeat, Tiina kysyy. Matti huokaa ja hymyilee. Mulla oli pieni ongelma liikenteessä. No, mut nyt mä oon täällä. Matti päättää, ettei se kerro sakosta vielä, koska se ei halua pilata iltaa. Ensi kerralla se tilaa Uberi tai ostaa oikein lipu. Tietovisa 5. Mitä Matti tilaa ravintolassa? Vaihtoehto A. Champagnea ja pihvin. Vaihtoehto B. Vain vettä ja salaatin. Vaihtoehto C. Taksin. Luku 6. Ravintolassa treffeillä. Tilaaminen ja budjettikriisi. Matti ja Tiina istuvat pöydässä ravintolassa. Ravintola on hieno. Pöydällä on kynttilöitä. Tarjoilija tuo heille ruokalistat. Tiina katsoo listaa innoissaan. Minä otan alkuruuaksi etanat ja pääruuaksi pippuripihvin, Tiina sanoo. Matti katsoo hintoja. Pihvi maksaa 35 euroa. Hän nielaisee. Hänellä on tilillä vain 50 euroa, koska hän maksoi tarkastusmaksun. Mitä sinä otat, Matti? Tiina kysyy Matilta. Matti hymyilee hermostuneesti. Minulla ei ole kova nälkä, Matti valehtelee. Otan vain vihersalaatin ja hanavettä. Tarjoilija katsoo Mattia oudosti. Vain salaatti, ei viiniä? Ei kiitos. Vesi on terveellistä, Matti sanoo. Dialogi Matin, Tiinan ja tarjoilijan välillä ravintolassa. Iltaa, tervetuloa. Oletteko valmiita tilaamaan? Tarjoilija kysyy. Kyllä. Minulle etanat ja pippuripihvi mediumina, kiitos. Ja lasi punaviiniä, Tiina sanoo. Loistava valinta. Entä herralle? Tarjoilija kysyy. Minä otan tämän kevyt vihersalaatti, Matti sanoo. Haluatteko siihen kanaa tai vuohenjuustoa? Tarjoilija kysyy Matilta. Ei kiitos, ihan pelkkä salaatti, Matti vastaa. Ja juotavaksi? Hanavettä, kiitos, ilman jäitä, Matti vastaa. Oletko varma, Matti? Minä voin tarjota viinin, Tiina sanoo Matille. Ei, minä olen tipattomalla tammikuulla, Matti valehtelee, vaikka nyt on helmikuu. Tiina nauttii pihvistä ja punaviinistä. Matti syö salaatinlehtiä. Mutta heillä on hauskaa. Matti kertoo vitsejä ja Tiina nauraa. Ehkä raha ei olekaan tärkeintä. Luvun sanasto. Alkuruoka. Alkuruuaksi on keittoa. Pääruoka. Pääruoka oli herkullista. Lasku. Saisinko laskun? Tarjota. Minä tarjoan tämän illallisen. Hanavesi. Suomessa hanavesi on ilmaista ja hyvää. Tipaton. Olen tipattomalla. En juo alkoholia. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Matti ja Tiina istuu pöydässä. Rafla on hieno. Pöydällä on kynttilöä. Tarjoilija tuo niille listat. Tiina katsoo listaa innoissa. Mä otan alkuruuaksi etanat ja pääruuaksi pippuripihvi, Tiina sanoo. Matti katsoo hintoja. Pihvi maksaa 35 EG. Se nielasee. Silloin tilillä vaan 50 euroa, koska se maksoi tarkastusmaksu.
Mitä sä otat, Matti? Tiina kysyy. Matti hymyilee hermostuneesti. Mulla ei ole kova nälkä, Matti valehtelee. Mä otan vaan vihersalaatia ja hanavettä. Tarjoilija katsoo Mattia oudosti. Vaan salaatti, ei viiniä. Ei kiitos. Vesi on terveellistä, Matti sanoo. Tiina nauttii pihvistä ja punkusta. Matti syö salaatinlehtiä, mut niillä on hauskaa. Matti kertoo vitsejä ja Tiina nauraa. Ehkä raha ei olekaan tärkeintä. Tietovisa 6. Miksi Matti valehtelee, että hän on tipattomalla? Vaihtoehto A. Hän ei pidä viinistä. Vaihtoehto B. Hän on liikkeellä autolla. Vaihtoehto C. Hänellä ei ole rahaa tilillä sakkomaksun takia.